kuollut, mutta tuli muuten yksi juttu mieleen. No? Mitenkä sille sun häpeänurkka tapahtu? Mille? Häpeänurkalla. Muistat siinä ekosäksyä, sulla oli se oma häpeänurkka. Ai niin. Mä en tiedä, se varmaan vaan tuhoutu. Meidän pitää rakentaa versio 2 häpeänurkasta. Eikö siis? Mä en minä tiedä, kaipa. Kyllä. No jossain vaiheessa. Tämän jakson aikana. Happy face. Mm. Mutta mitäs muuta farmia sitä vielä pitäisi tehdä? Onko mitään muuta tehtävää farmien kannalta? Mä en pitäisi hakkaista tänään. En mä tiedä, onko se... Hei, mehän löydettiin se kylää sinne yhdessä vaiheessa. Joo, okei. Siellähän Mä ainakin toivon, että sinne on nyt tullut niitä porkkanoita ja... Porkkanoita? Joo. Porkkanoita ja perunoita. Ja hei, jos me löydetään kurpitsoita, niin me voidaan tehdä niistäkin. Ai jee, me voidaan tehdä kurpitsapiirasta. Ai jee, that's my favorite. Eikö se ollut täällä päin? Hetkeä vaan, mä tuun sinne. Mekään ihan nopeasti vaan tällä siulluna, mikä enchanttaamassa se yhden... Tän yhden tavarani. Minkä tavarani? Lucky pick ei päästä mua vaikka sisään. Level 14. Ah, siinä. Noniin, ja se on... Unbreaking 2, Efficiency 2. Toi on oikeastaan ihan mikä huono. Pikillä? Juu. Katsotaan mitä mä tosin, minkäs Demand Sportti, Demand Pickaxe vai Demand Shovel? No Shovelissa on Fortuna, Diamond Swordissa on Fira 1 ja SM, Diamond Pickaxeissa on Efficiency 4. Efficiency. Efficiency, ei vaan se mä nyt en jaksa säätää englantia. Mutta kaikissa on itseasiassa minusta aika hyvät nuo, eiks jää? No, joo. Riippuu tietysti sitä ihan, että mihinkä se aiot niitä käyttää. Et halua tietää. Okei, nyt meni vähän creepin polulle. I'm gonna use them on your mama! Hilarious. Kyllä sinänsä ihan hauska, että kun ne sanoo nyt, että nää olis niinku korjattu nää kaikki valaistusongelmat. Niin sieltäkin täällä on vaan nyt tämmösiä ihan yhden blokin kokoisia plänttejä. Hetkone, mä kuulin just tässä äänen. Sitä, että kana olisi muninut munan, ja niinhän se onkin. Lop. No se oli kyllä oikeastaan aika lailla semmonen ääni. Missä oikein oot? No mä oon täällä metsässä täällä sinun talon takana. Hetki, mä lähden sinne päin juokkaan. Onks sulla yhtään ruoka? Pari leipä. No mulla on 2 pihviä ja 1 kana. Juu. Rando. Niisk. Kana randomitoinen, heipä hei. Hetkinen, täällä on... on viidakko? Missä on viidakko? Hetkonen, tähän on Welcome se... to the jungle! Niin, tää on se yksi paikka, mistä me aloitettiin, joten... Meidän vanha koti pitäisi olla täällä jossakin, se on varmaan ehkä tuossa. Welcome to the jungle, wicked funny game. I can see it now, happy face. Me vaan nyt yritetään, että kun sehän oli aavikko... ...kylää, mikä me löydettiin. Hetken, mä TP tässä sun luokse. Okei. Okay. Mikä sun nimi tässä olikaan? Hetkinen. Ja se uusi X, onko se XX? XXX, MR Jallu, 101, XXX. Se on vain yksi. Niin, juu. Jari web. Olla. Mennään random kuolle. Mä en oikeesti yhtään muista, että missä päin se kylä oli. Kaipa se on varmaan tuolla. Jälpä, mitä luulta meni? Vittu tätä lagia. Mulla ei lagita ollenkaan, mutta Jallu. Kuvaatko sie? En. Pyöritätkö sie servua? Jallu turpakin, niin nyt mulla on se asia. Jallu. No? Kato. Meidän talo. Miun talo. Se hiljää. Älä puhukaan sitä yksikön ensimmäisessä, sulla on hyvin... No kun se on miun talo! Mutta minä autoin sinua hengissä. Et auttanut. On sun henkinen tukesi. No, aika huono kyllä sellainen. Kuinka sä voit sanoa noin? Helposti. Vaikka mä on sulle aito. Mikä?
Wow. Suomalainen Barbie girl. Nukke oot hirvokas, lapsia pelotat. No okei, me nyt ollaan ainakin... Juu, me ollaan ainakin täällä käyty. Eiku niin, tätähän me... Kun me kerätte niitä eläimiä. Niin, se yks jakso, missä oli... Oot. Se yks jakso, missä me feilattiin ihan kunnolla. Ei puhuta siitä feiliosasta. It's not talking about dead body. Minä ainakin toivon, että se aavikko ois täällä jossakin. Toivon mukaan. Hope fully. We shall live in hope. Tuo on vaikka se, että monella eri tavalla. Ainakin suomenkielisessä versiossa. Olet niin hauska, Jallu. Tää se on tässä, mikä tää lagittaa, kun tää lattaa näitä uusia helvetin junkkeja. Mahdollista. Näet juttuille miten hyvin. Mitä? Näet se minun tyypin miten hyvin. Siis näen sinun tyypin näen ihan tota loistavasti, mutta... Muuten ei hyvä. Kyllä mitenkään hyvin voi mennä. Okei. Mutta oli kyllä sinänsä aika erikoista, kun mikä kävin vähän tota kaivelemassa tuossa aiemmin. Niin, minä en löytänyt sieltä yhtään lepakko. Ja se oli sinänsä kyllä ihan hyvän kokoinen se luola. Katos perhana. Tuo ääni muuten lagittaa vähän se, että lagittaa mun ääni ollenkaan. Ei lagita ääni. No se on hyvä. Mie siis en oo niinku todellakaan yhtä varma, että missä se aavikko täällä niinku on. No kyllä minäkään tiedä, että enpä oikein ollaan mädössä myö, mutta... Toivossa elämä edelleen. Mie kyllä muista, että se aavikko on jossain. No well. Jossain semmonen varmaan... Mikäs tässä on joku tämmönen pikkunen luolasta? Let's go inside! Yeah! Tää ei oo mikään pikkunen. Mulla ei oo valoa ollenkaan. Who needs a light? Ootta vaan käytä sua vaan ihmiset sillä. Ai vi... Niin, voit hyvin toimia. Hei, tuo ei auta yhtään. No, näenpä, että missä sinä olet. Catch the monkey. Oi, creeperi. Ai. I'm just gonna stand here and be all day long. No teepä sinä se. Nähä on tällainen. Hetkinen. Mikä? Mikä ihme tuo ääni oli? Well, what did I tell I was gonna do? No en mä tiedä, se kyllä kielämättä kuulosti ihan kuin maailman nopeimmalta käteenvedolta, mutta... Mistä sinä tiedät, että se kuulosti? Oh crap! Mie annan kyllä siunhoita. Hei, me kuulin lepakon! Siellä on pelkkunen lepakko tuolla jossakin. Mä annan sulle vähän boostia, hai. Ei! Hei, sulla on tota noin parhaimmat kaman, niin siellä voit mennä kyllä hoitamaan nuo. Älä ole jollu noin tylsä. Come on! Hei, ihan oikeesti. Okei, okay, anna sulla tuntia hetkinen. Hyvää päivänlähdös, miet, mitä tätä kuuluu? Mitä sinulle kuuluu, zombileen? Takanas. Lähellä käyny. Mistä brightness on vähän iso, että mä näen tää oikeastaan jotain. Brightness tohta noin. Ai perr! Kuole kuitenkaan, terve! Mit kuuluu? I feel no pain. Oi vittu, me put... Ei! Miksi teit noin, Jallu? Mä suojelen sinua. Ai vittu, se osuit minun! Mulkku. Jori. Se oli täs vahinko oikeesti, me vannat sulle vahinko. No joo. No se ei mene. Helvetti, että tää mennään syvälle. Tää on paljon hiiltä. That's what she said. Me ei tyydy miettiä niinku kaikkia mahdollisia tapoja, että missä tuo niinku voisi tulla hyödyksen tuo... Että niinku that's what she said, mutta... Syvään tätä minne niin syvää sanoit. Niin? Niin, that's what she said. Tää menee niin syvään. Lepakko! Pois alta! Sen nimi on Lari. You cold-blooded killer! Lagittää. Kuva pysähty. Auta äiti. Löytä mua perikkeitä. Häh? Hetkinen. Kuvani taitaa lagittaa hieman.
hyönnäkönne. Se oli vaan huono imitatio ikinä, sanonko suoraan. Eiku, no en minä tiedä katsoja, saa päättää sun. Ei oo ollenkaan, mutta hyönnäkönne on paljon parempi. Okei, okay, täällä on kultaa. Täällä on redstonea. Mitä sinulle kuuluu? Odota nyt, että tähän sopisi semmonen kohta, että täällä on timanttia. Minulla on vähän pimeämpi ruutu. Säädä sitä kirkkautta! Läpistä! Mitäs sinulle kuuluu? Nyt se pääsee sinulle käy. Mit? Todellakin. Kyllä. Hitto, nää uudet laava-äänet kuulostaa jotenkin vähän niinku tälleen... niinku... erikoiselta. Missä määrin? Mä en tiedä, se kuulostaa vähän niinku silleen, että on niinku jotkut semmoset tavallaan vatsavaivat tai mahaa päänttet. On semmoset Meillä on kauneimmat lava-äänetikin. No niin, nyt. Täällä on kaksi loria. Mä tulen tappaa molemmani. Hetkinen, onks to? Ei oo. No missä ne timantit on? I found a diamond. Mä en koskaan tee tätä. Sinun soo niinku tuo laulu on se, missä se on kyllä. Hei kato. No siihän se pidät tota no niin siitä. Se Jusenko Tansuki. Ja mitä siitä? Ota vaan nyt. Siihän se pidät siitä, kun minä aina sanon. No on ihan paskan kuulut. Kultaa. No näin sinut jalla. Tulen läpi seinien. Odon aika Jeesus. Herra Jumalta on pitää nopeita ennen hakka. Tulet läpi seinien. Läpi lukkojenkin, herra random tulla voi. Tulet läpi seinien. Kyllä, tulen läpi seinien. Taas 90% meidän katsojista ei ole taimuttaa vitsiä. Krip! Kyllä se oot sokee. No ei minä sinua, kun minä ihan sinun kaunista peppuasi. Voi. Tuota sinun monikohan pitinen, että mä minä kertsin oikein on 8-bittinen. Herra Jumala, mulla on jännä tuolla uudet expa-äänet, tulee sen niin se aina, kun sä pääset tota noin 5 leveliä niinku ylemmäksi. Se tulee. Hauskaa niin. Niin paljon tavaraa, että pitäis kyllä kerätä kaikki mitä näkee, mutta... No jaa, kerätään sitten vähän tätä rautta. Mä jään soittaa tota kun... Hei. En mä tiedä, siinä vaiheessa jos tuossa olisi koko ajan, niin sitten mä olisin ilona. Otas vaan ehkä menee vähän tsekkaita tuossa, mutta... Ei taa! Lepakko! Lari, täytyy olla noin. Mä saisin träpättyä tänne kulman. Muuten. Kysymysmerkillä. Tää näyttää niin väärältä. Oh, se pääs karkku. Hei, jallu. No? Kysymysmerkillä, mitä harvinainen emeraldi oikein on? Ai miten harvinainen? Joo. No sen verran harvinainen, että sitä niinku kasvaa timantin korkeudella ja vaan Extreme Hills biomessa. Miten niin? Muhan kysy. Löysit sen niitä? Ehkä. Arvaas mitä mie löysin? Kerro. Timante! Today was a good day. It was a good day. Yeah, but pretty good, yeah. Tää nyt ei oo vaan ihan mikään turvallisin reitti kyllä sinne. Otatkin mä tuun sinne. Tulessa oleva lepakko. Ei, Lare kuoli. Ducks for him. Missä sinä olet, Jallu? Jos olisit pysynyt mun perässä, niin tietäisit. Täällä on ruma zombi. Ja siellä on myös Creeper. Joka muuten kuoli. Tää on kyllä jotenkin niin riskialtista tää homma. Mulla on pientä kastu, missä itse oikein oot. Meepä tiedä, missä sä oot. Hei, mä näen sut, I see you. Hello, I'm Hyper.